Eli siis mulla oli mä ehdin jo aloittaa tätä peliä. Tää on siis Better Minecraft. Tää on Minecraft-modi. Mutta mulla mä en saanut ladattua sitä videota YouTubeen, koska se oli liian pitkä. Niin joo. Eli siis me aloitettiin siinä pätkässä. Mä aloitin jo niinkun silleen mä nyt löysin nämä tavarat ja tein muutakin. Mutta nyt mä lähinnä olen yrittänyt ehtiä kotipaikkaa. Ja mä löysin jonkun ihme hämähäkkiluolan sieltä aloituspaikalta, niin sen voisi sitten jossain vaiheessa käydä tutkimassa. Tää on siis tosiaankin se Minecraft-modi, että joo. Ja tästä ei voi tulla yli 15 minuutin mittaista videota, niin tyytykää siihen mitä nyt tulee. Ja mulla ei ole mitään editointisovellusta, niin mä en sen takia saa. Mikä kylä tuo on? Mä oon kyllä nähnyt vaan eri värisiä näitä. Mutta näin mä vähän... Ei, mä en just kuollut tohon kohtaan. Aha. No, ehkä se oli jotakin, mutta silleen... Aha. Ei mulla oo ku semmonen pitkä matka kulkemista. Kuten kyllä varmasti lähden. Joten nyt joudutte vähän nykästä tätä mä vähän uin ja teen näin. Voitte voitteko ehdottaa kommenteissa jotain, että jotain sovellusta, jolla mä pystyisin näitä editoida, joka on ilmainen. Mieluiten. Että joo. Mikä vesitepiltä? Mitä? What? Mä en oo ikinä nähnyt tämmöstä vesitemppeliä. Voisikohan sieltä löytää? Mutta tässä niissä voi löytää noita käärmeitä. Niin voisikohan sieltä löytää sen vesilohikäärmeen? Olisi aika kiva. Jos mä nyt en ehdi mennä sinne takas, niin ei mulla ollut nyt mitään niin ihmeellistä inventoorissa. Toivottavasti sitten kuulette jotain. Hyvät. Ei kyllä tietääkseni ole piraatti, mutta tämän pelin mielestä olen piraatti. Mä voisin ottaa itse asiassa puuta tähän mulle oven, että mä pystyn hengittämään siellä ja mä otan pari tämmöstä. Mä sanon ne, että sieltä vois päästä joskus ehkä hengissäkin pois. Eli mä tarvin
Ton laivan hyllyn tuolla mä oon ne tutkinut. Että älkää ihmetelkö, miksi mä en sitä tutki. Mutta sieltä nyt ei oikeastaan tullut mitään niin ihmeellistä. Niin pystyykö mä laittaa tästä? Jes. Näyttää aika kivoille maalat itse asiassa. Mutta mulla kyllä oli aika paljon niitä eri puitteiden toimia silloin kylläkin, että no se on kiva saada, mutta ehkä mä käyn hakemassa ne jossain vaiheessa. Tämä ei tule jäämään viimeiseksi videoksi tätä sarjaa. Ehkä. Jos te vaan sanotte, että if you like that. No ei tullut lähikarmeen mulla. Ja mä kuolin. Oliko mulla mitään niin välistä? Joo, tää varmaan kaikista epäonnisin jaksoneista. No. Niin. Joo. Missä tähän mun tavarat on? Ne muut tavarat. Ai ne on jossain tuolla. Jossain tuolla kaukana. Mutta mihinkähän kauas mä oikein olin mennyt? Mutta tässä oli tää video tältä erää, niin joo. Kertokaa tosiaan niitä pelejä, mitä mä voisin pelata.
Heippa!